Olen Enni Kämppi ja toimin tieto- ja tukipiste Tiltissä koordinaattorina. No, nimettömyys on osa Tiltin matalan kynnyksen ajatusta. Se on oikeus olla nimettömänä meidän toiminnassa. Me toivotaan, että kävijät antaisi meille jonkun etunimen tai lempinimen, jolla me voidaan heitä kutsua. Koska usein on helpompaa monelle tulijalle puhua ensimmäisen kerran pelaamisesta, kun he voi pysyä nimettömänä tai asioida pelkän nimimerkillä meillä. Se nimettömyys tukee myös luottamuksellisuutta. Nimettömyys tarkoittaa meille myös sitä, että me lähdetään käsittelemään niitä tulijan asioita aina ihan puhtaalta pöydältä. Meillä ei ole mitään ennakkotietoja heistä tai ennakkokäsityksiä. Me toimitaan aina sen asian ja sen kerrotun kanssa, mitä kävijä tuo siihen tilanteeseen, kun hän meille tulee ja minkä hän sillä hetkellä kokee tärkeää.